No niin, moikka vaan kaikki. Mun nimi on tosiaan Miksu. Ja no mä oon täällä tallilla ollut jo aika pitkään, mutta nyt ne päätti jostain syystä myydä mut. Joten no mä aion kostaa sen jotenkin. Ekana mä selitän miksi mut myytiin. Valitettavasti mä siis en sovi ratsastuskouluun, koska no taas kerran mä oon kiintynyt yhteen tyyppiin, joka käy täällä, mutta nyt se muuttaa. Ja mä en kestäis sitä, joten mä muutan sen mukana. Mutta se toivottavasti käy aina täällä välillä, niin sitten mä pääsen tietenkin mukaan. Nyt mä kostan tän, että mä joudun lähteä täällä kavereiden luota. Eli kiivetään katolle. Miksu, mitä sä siellä teet? Kosta kaikille. Mitä sä kostat? No siis, että mä joudun lähteä täältä, eikö se ole ihan ilmiselvää? Nyt mä menen vaan sinne katolle, bye bye. Tosiaan tää meidän vanha talli on Lapissa, niin sen takia täällä on vielä lunta, joka on aika kiva, mut nyt me muutetaan johonkin, en mä tiedä. Johonkin maaseudulle lähdetään, mut ei mitään haju minne, mut nyt sinne katolle, koska aika kostaa.